Mä oon täällä Kangassalan lepokodissa ja täällä on kuvattu Kummeli-storiesista se Lakaisijat-sketsi. Ja mä saan semmoisen yksityiskierroksen tässä, joudun hetken vielä venailee. Ja täällä on kuvattu myös elokuva Hullu kesä 80-luvulta. En ole nähnyt sitä eikä sitä pysty katsoa mistään, en tiedä siitä sen enempää. Mutta Kummeli-stories joka tapauksessa. Ja kohta mä menen tonne sisään ja selviää, että mitkä paikat on ehkä muuttunut vuosien saatossa ja mitkä taas ei. Ennen kuin mä alan etsimään näitä kuvauspaikkoja, niin pieni info tähän alkuun. Elikkäs tää lepokoti toimi vuodesta 1910 vuoteen 1986 asti täysihoitolana. Nykyään lepokoti on elävän kulttuurin talo ja rakennusta voi esimerkiksi vuokrata erilaisiin tilaisuuksiin. Tässä mulla on satsi näitä kohtauksia Lakaisijoista ja nyt olisi tarkoitus etsiä oikeat kuvauspaikat. Heti sketsin alussa nähtiin tää aula, jossa Heikki Helan esittämä hahmo otti vastaan pariskunnan. Tämähän on edelleen täysin samannäköinen, ainoastaan takana ollut sermi vessan edestä on otettu pois. Ja tätä pariskuntaahan esittivät Mari Turunen ja Heikki Vihinen, jotka seisoivat tässä Helaa vastapäätä. Tässä koko kolmikko seisoo aulassa ja veikkaisin, että toi kattolamppu taitaa olla sama kuin 90-luvulla. Nyt mä voisin näyttää teille vähän enemmän näitä sisätiloja, ja on pakko kyllä sanoa, että tää on kyllä todellinen aarrearkku täynnä erilaisia esineitä. Käydään ihan kohta tuossa terassilla, mutta kurkataanpa vähän tänne toiseen huoneeseen. Tätä ei muistaakseni käytetty leffassa ollenkaan, vaikka kaunis huone tämäkin. Täältä aulan vierestä taas löytyy lepokodin keittiö. Astutaanpas nyt tänne terassille, sillä tänne tuo sketsin pariskuntakin saapui siksi aikaa, että heidän huone olisi valmis. Tässä kohtaa olisi muuten hyvä mainita, että mä kävin täällä syyskuussa, joten siksi ei ole kovin talvisen näköistä. Täällä on kanssa seinät täynnä kaiken näköistä tavaraa. Tuolla ulkona mä en käynyt, mutta mä näen kyllä täältäkin, että on tosi kivan näköinen takapiha. Juuri tuossa kulmassa kuvattiin tää kohtaus ja tästä sommitelmasta tuli mun mielestä ihan onnistunut. Terassin ovella taas kuvattiin tää Sherrin tuonti ja tää oli ehkä mun suosikkikuva. Käydäänpä seuraavaksi tuolla yläkerrassa. Mä jouduin hetken pähkäilemään, että mitä huonetta tässä sketsissä oikein käytettiin, mutta mä tulin siihen lopputulokseen, että huonetta 15. Ja mä kerron teille miksi. Nämä huoneet on kaikki lähes samannäköisiä, mutta muutamia pieniä eroavaisuuksia on. Esimerkiksi tämä takka tässä on parissa muussakin huoneessa, mutta tässä leffassa se on oven oikealla puolella ja takana käytävällä näkyy tollainen naulakko, mikä on edelleen samalla paikalla, joten siksi oletan, että tämä huone oli kyseessä. Tätä prinsessasänkyä ei enää valitettavasti ole. Palasin takas alakertaan näyttääkseni teille, että tämän kohtauksen tausta on lähes samanlainen nykyäänkin. Sama hylly on tossa ja samat taulut ovat edelleen paikoillaan. Mahtavaa! Yritin jotenkin saada heikohkolla valolla tämän kohtauksen sommiteltua ja tämän parempaa videota en saanut. Toi tukijalkahan ei näy tässä kuvassa, joten toi ruokapöytä on varmaan ollut sen takana. Tätä kohtausta mä en löytänyt ollenkaan, mutta mulle kerrottiin, että toi kaappi tossa oli lavaste, koska se hajotettiin. Siis mä rakastan tämmöisiä faktoja. Kiitokset todella paljon Kangassalan lepokodille, että sain tulla kuvailemaan. Paikan päälle kannattaa ehdottomasti tulla käymään, sillä täällä järjestetään kirjakahvilaa ja paikalla toimii myös Kangassalan kädentaitajien kesäpuoti. Mä olin syksyllä Tampereellakin kuvailemassa kummelimatskua, josta tulee videota pikapuolin. Kannattaa ottaa mun TikTok haltuun, sillä sieltä löytyy myös videoita leffojen kuvauspaikoista. Kiitokset kun katsoit, me palataan taas ensi kerralla kummeleihin.